tervedyksiä tämän kanavan seuraajat. Helsingissä vieraileva Turkin edustaja Ahmed Berat Gong Gongar peräänkuluttaa Suomelta konkreettisia ja kestäviä toimia kolmikantasopimuksen mukaisesti. Eli hän on siellä NATO-kokouksessa käymässä ja hän edustaa tätä valtapuoluetta siellä Turkissa. Ja hän vastaa niihin kysymyksiin ihan kirjallisesti. Mutta kyllähän tämä on niin, että sopimuksesta puhutaan kolmikannasta ja nimenomaan sen tulkinnasta. Ja hän sanoi, että Turkki ei etene kalenterin mukaan, vaan etenee sen mukaan, miten sen tulkinta tästä kolmikannasta toteutuu. Eli ajatelkaa, mä puhuin teille silloin, että onko se Suomen koko historian, jos tämä katsotaan Suomen tärkeimmäksi päätökseksi, pyrkiä NATOon, niin tämä kolmikanta sopimus, nyt se on siis sopimus, ja me lehdistökin puhuu sopimuksesta, yritetty vähätellä, niin että siihen ei liitetty minkäänlaista lisäpöytäkirjaa, jos olisi määritelty, mitä se sopimus tarkoittaa. Ja nyt tätä hommaa ei tiedetä, koska tämä oikein päättyy. Turkilla on täysvapaus tulkita niin kuin se haluaa, ja Turkki sen päättää. Ja siitä on valehdeltu, että ei Turkkia tarvita ja, ja näin poispäin, mutta kyllä vaan tarvitaan. Ja homma ei ole edennyt, siis sillä ei ole merkitystä, vaikka kaikki muut valtiot, siellä on enää Ukra ä, Unkari hyväksymättä, ratifioimatta. Mutta Turkki voi pitkittää tätä vaikka kuinka paljon. Mikään ei viittaa, että näissä kannanotoissa, että se Yhdysvallatkaan vaikka Suomessa siitä nyt kauheasti mesotaan, niin ei ilmeisesti Joe Biden ole tätäkään asiaa saanut eteenpäin. Onhan se tietysti aika hämmästyttävää, että jos Joe Biden tosissaan haluaa, että Turkki hyväksyisi sen Suomen, luulisi, että hän nyt suurvallan johtavana koko Naton pitäisi olla johtava suurvalta ja lännen johtaja, niin ettei hän nyt saa Turkkia edes ojennukseen. Se täytyy olla, että Turkki ei paljon Joe Bidenia arvosta ja koko Yhdysvaltoja ja kaikkia näiden kohteliaisuussanojen seassa niin se tilanne on se, että ö, tämä Turkki katsoo oikeudekseen tulkita ja, ja, ja katsoa, että miten se Suomen kehitys menee. Eli se Turkki katsoo, että se kolmikantasopimus sitoo Suomea ja Ruotsia. Ja heidän tulkinsansa, joka on nyt sitten täysin epämääräistä, mihin, missä ne rajat kulkee, niin on sitten se ratkaiseva. Niin tuskin Suomi olisi ikinä voinut hölvönpää sopimusta mennä allekirjoittamaan. Siis kyllähän siihen olisi pitänyt ehdottomasti ne tulkintakriteerit, mitä tarkoittaa konkreettisesti tämä kolmikanta sopimus, mitä Suomelta edellytetään jonka järkeen olisi voinut järkevästi edetä. Eli tässä on niin kuin tämmöinen normaali diplomatia hyljätty kokonaan, ilmeisesti oli kiire, ja mitkuka kuka siellä sähläsi, Pekka Haavisto varmasti, ja se hallitus sähläsi omalta osaltaan, mutta onhan tämä jotain kertansa, kerta kaikkiaan ainutlaatuista, että joku maa menee tekemään tämmöisen sopimuksen Turkin kanssa Suomi semmoisen kolmikantasopimuksen, jossa ei määritellä eikä selvitetä, mitä se sopimus tarkoittaa. Niin kyllä nyt luulisi jokaisen ihan perusjutuilla ymmärtävän, että ei tämä ole oikein. Ja siellä on koko meidän virkamieskunta ja muu käynnös, käytössä, mutta niinhan Alpo Rusi sanoi, että meidän virkamieskunta, siis ulkopoliittinen virkamieskunta, se ei ole tutustunut enää eikä saa koulutusta voimastrategiasta ja muusta, joka olisi normaalia diplomatian juttuja. Ne saa vain tästä viher-siirtymästä ja muusta koulutusta. Niin kyllähän se sitten tietysti on niin, että, että jotenkin tämmöinen surkea esitys voi tapahtua. Eli vielä kerran. Suomi tekee tämmöisen sopimuksen Turkin kanssa, kolmikantasopimuksen jossa sovitaan jostakin, mutta missään ei määritellä tarkemmin, mistä on sovittu, mitä se tarkoittaa. Ja näin se antaa Turkille täysin vapaan tulkintamahdollisuuden. Eikä nyt hölmömpää sopimusta voi tehdä. Oli mikä tahansa kiire, ei ole voinut olla kiire, koska nämä muut käsittelyt on mennyt varsin nopeasti. Niin olisi kannattanut ensin tehdä kunnon sopimus, Turkin kanssa ja siihen selkeät kriteerit ja sitten edetä näissä asioissa. Eli vieläkin me joudumme kärsimään, niinhän sitä sanotaan, että tyhmästä päästä kärsii koko keho. No, oli nyt mikä tahansa, mutta kyllä Suomen asema ja uskottavuus on aika huteralla nojalla tämän perusteella, että Suomi menee tällaiseen ansaan. Ei sitä nyt voi kyllä hattua sulkaan ottaa. Meidän ulkopoliittinen johtokaan eikä kukaan eikä hallitus. Kiitos teille ja jatketaan näidenkin pohtimista. Eli toisin sanoen, jos tilaatte tämän kanavan, se ei maksa mitään. Jos tykkäsitte, peukuttakaa, minä peukutan teille ja jatketaan näiden mielenkiintoisten asioiden ympärille. Tykkääminen, peukuttaminen, tilaaminen, tärkeintä on, että tämäkin video leviää. Ja mahdollisimman moni ihminen alkaa nyt miettiä, mitä ihmettä tämän Suomen ulkopoliittinen johto oikein on tehnyt. Ja missä tämä Suomen hallitus oikein makaa. Mihinkä me ollaan oikein menossa ja miten taitamattomia ihmisiä meillä voi olla, että tekee sopimuksen mukaan, eikä tee siihen pöytäkirjaan merkintää lisäpöytäkirjasta, jossa määritellään, mitä se sopimus tarkoittaa. Kiitos teille paljon ja jatketaan uusien mielenkiintoisten ja jännien asioiden äärellä. Kiitos paljon, hei hei!